mennyt ihan nappi. Tehtiin mukava pitstoppi tuossa Tulppion majoissa, Tulppion pikkukylässä. Täällä saa bensaa, hyvää poronkäristystä, erittäin hyvää poronkäristystä. Lämmintä saunaa löytyi tuosta joen rannalta. Mukavat mökit. Nyt lähdetään ajelemaan sitä paljon kohuttua, kehuttua Kemihaaran huoltotietä. Eli katsotaan, onko se nyt hehkutuksen arvoinen. Kalustona Afrika Twini, Yamaha T7. Moi! Kotarilla liikenteessä 690 Enduro R. Lehmät parkissa. Ja pyörät. Eli näistä kaveruksista olen huolissaan, mutta eiköhän nyt tuu perässä. No, tavalla tai toisella. Nostellaan kimpassa. Niin. Ja tietysti kirsikkana kakun päällä tämmönen Life is Now Limited Edition KLR. Ei tuu heti vasta. Tuolta tultiin, tuolla Kemihaara ja huoltotie alkaa tossa. Eiks niin? Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be of you. Ei tätä kannattaa käyttää, tää on liian helppo mennä isolla pyörällä. Tuolla olisi mukava joen ylitys tuolla vähän sivummassa. Mönkien reitti näyttää tältä. Siinä on kova pohja, mutta toisella puolella aika jyrkä penkka, että otetaan ehkä toinen reitti. Virallinen prätkäreitti menee tässä revitelty ennenkin. Kova pohja, mutta tuolla on kivi vastassa, että pitäisi vähän ohittaa se tuosta oikealta puolelta. Katsotaan miten käy. Oho, kulmaa ja siitä kulmasta täytyy ajaa tänne. Spekulaatio. Nyt en mä ole niin taitava kuski, että mä onnistuisin. Se on kun vähän keventää perää, niin kyllä se menee. Helppo nakki, seuraava! Oh. Kovaa pohja, kirkasta vettä. Siellä vähän jää. Toisella puolella jummi. NYT. Hyvä.
Se on ylhäällä, joo. Seuraavaksi Vipa näyttää meille, miten asiat oikeesti hoidetaan. Kauheet suorituspaineet. Kaikki pääs tavalla tai toisella Kemihaaran joen yli, eiks niin? Muista tää pystyy. Et kun se vapautui toi paine. Vähän otti jalkakiveä tossa Tenerissä, niin kokeillaan. Rautta ja vasara, sit kupeesta hakkaa. No. Nyt kaatuu joku pää. No, mites se nyt noin? Puolon tommoset isot. Onko meillä noin isoa kuusiokolme? Sehän on niin koko paketti lähtee. Täytyy ottaa tuolta. Kato sinne alle. Siellä on kaksi isoa kuusiokoloa tuolla. Joo, niin on. Anna se jutska. Miljoona pihdi. Kato lähti se. Tää on. Joo, tää on ihan paskana. Tää on uusi laittaa. Tässä on tämmöset kaksi vastusta, jos ne laittaa yhteen. Tää on mikä vitu systeemi, mutta heikosta paskasta tehty. Niin. Ihmeellisen heikko osa se. On. Ja mun itse asiassa ihmetyttää, että se on alempana kuin panssari. Niin kuin mitä helvettiä. No ne, Tenere hoidettu. Rasvataan ketjut. Rasvataan ketjut. Jatketaan matka. Aina mitä? Vähän lisää voimaa. Yks, kaks. Tää perä on aika kevyt. Vielä kerran. Suoristan tän. Yks, kaks. Nyt se on kova. Ykako nyt. Vielä. Vielä. Sarvet sinä on. Sarvet on sitten kanssa. Ei mennyt ihan nappi. Mutta ei sattunut. Kairinjoen eräkeskuksessa saa vähän bensaa. Se on kiva, kiitos siitä. Päästään jatkaa matkaa. Mukavasti päästin toi Kemihaaran huoltotie läpi. Seikkailullinen reitti. En lähtisi kyllä yksin ajamaan, mutta porukalla meni hienosti. Saattaa olla pyöräksi. Kiitos.